kaikki! Täällä mä tässä sellaisen videon parissa kuin Hissin eli Horsoshown ostosten esittelyvideo. Ja oikeesti heppakamat ja niiden shoppaileminen on niinku parhautta. Mä olin tosiaan siellä vaan toi torstaipäivä, eli me ei mennä muina päivinä, joten nyt voin ihan huoletta esitellä nämä kaikki. Ja mulla on muutenkin tulossa nyt toistakin ostosvideoa, mutta nyt aion esitellä vaan nämä heppaostokset, joten jolloin niitä, jotka eivät halua nähdä heppaostoksia, niin ei kyllästytä nähdä niitä samassa kuin se normaali ostokset. Joten nyt mennään katsomaan, mitä olen ostanut Horsoshowsta. No niin, eli ihan ensin aloitetaan tällaisella pussilla, jossa on näköjään siis vain yksi asia. Asemia etsiminen vei todellakin vaivaa. Eli näin ihana vaaleanpunainen satulahuopa. Ja siis mulla oli yksi tavoite, että mä ostan tuolta vaaleanpunaisen satulahuoman tuolta Horsoshowsta. Ja missään ei ollut sellaista oikeaa vaaleanpunaista, mitä mä halusin, koska kaikki oli vaaleita. Mä löysin yhden aivan täydellisen, mutta se oli ihan törkeän kallis, joten mä en viitsinyt sitä ostaa. Mutta sitten löysin ihan viimeisillä minuuteilla tämän täydellisen Eurostarin vaaleanpunaisen. Tää on enemmän vähän tämmönen persikanvärinen. Täällä ylhäällä tämmönen neon Eurostar-teksti ja sitten nämä kaikki kuvioasiat, niin on vaan tällä puolella. Eli täällä on nämä Eurostarin leimat ja sitten tässä lukee ES Eurostar Sports ja sitten ne lukee myös molemmilla puolilla täällä. Mutta sitten niitä kuviointeja ei ole tällä puolella, eli ne on vaan toisella puolella. Ja tää on koossa full ja se olisi 59€. Ja nyt tää oli alennuksessa siellä 45€, mutta mä tinkasin tästä vielä vitosen pois, mikä oli mahtavaa, niin mä sain tän 40€. Sitten tullaan vähän tämmönen isompaan pussiin, jossa on todella paljon tavaraa. Ihan ensin mä voisin näyttää tän, mitä mä myös lähdin mun ihan kauppalistan kanssa metsästämään. Eli mä halusin ostaa mulle uuden riimun ja narun, koska ne sen vanhat on aivan järkyttävässä kunnossa. Tää on siis tällainen nahkainen, mutta silti tämmönen basic. Tää ei ole niinku nahkariimu, mutta tää on silti nahka, en mä tiedä. Mutta siis Escadronin ja ostin sit siihen vielä matchaavan narun. Mä olisin halunnut pinkin narun, mutta sit koska ei ollut samanlaista, koska tässä on tämmöstä mustaa metallia nämä lukot, mikä on mun mielestä erittäin siistiä, niin ei ollut samanlaista tuommoista lukon väriä, niin otin sitten tämän, mikä kuuluikin tähän. Ja tää naru maksoi ehkä, paljonkohan tässä maksanut, 8€. Ja sitten tää riimu maksoi 25€ alennuksessa. Ja koska tää on tätä Platinum-sarjaa tästä Escadronista, mitä on niinku tää tää on vaan joku limited edition juttu, niin tämähän oli nyt sitten pakko saada. Ja koska harmaa on ihan meidän väri, niin tää menee täydellisesti. Tää on siis tämmöstä siistiä nahkaa, että tää on niinku erittäin coolin tuntusta. Ja tää on siis kaikkialta nahkaa. Ja sit tässä on tämmöstä tikkiä, että tää ei oo yhtään mitään kangasta, mikä on mun mielestä erittäin siistiä. Sitten löysin uuden heinäverkon ompulle. Ompulla on siis ollut nyt toi sen vanha pinkki heinäverkko, jonka on ostanut joskus hankkiasta tai siis vanhasta agrimarketista. Päädyin sitten nostamaan tällaisen. Ja tää on tämmöstä siistiä, että tää ei ole niinku semmoista normaalia, tiedättekö, köysikanga tai semmoista narua, vaan tää on tämmöstä niinku, mistä noi kengännauhat tehdään. Tää tuntuu niinku siltä. Ja tää maksoi 8€ kanssa. Ja tää on erittäin siisti. Mä tykkään tästä todella paljon ja tää on aivan täydellisen pinkki. Niin tää pohja menee tälleen pussimaisesti, että se on niinku tasainen. Ja sitten tää on vaan tämmönen pussukka. Eli ei tässä nyt mitään sen erikoisempaa, mutta tää matsku on erittäin siistiä. Luulen, että tää kestää vähän kauemmin kuin toi vanha. Joten se oli siinä. Ja sitten tullaan tähän viimeiseen pussiin. Ja ensinnäkin mulla oli tarkoitus myös ostaa sukkia tuolta reissulta ja niitä myös ostin. Ensinnäkin mä ostin tämmösen Horse Comfort paketin, missä oli 3 sukat. Ja annoin äitille niistä yhdet, koska me ostettiin tää puoliksi. Ja siellä oli semmoset sähkön siniset myös näitten lisäksi. Niin annoin niistä sitten ne äitille, koska niistä en tykännyt. Ja sitten täältä löytyy niiden sähkön sinisten lisäksi niin tällaiset pinkkiharmaat, ja ne olisi lukea aina HC aina tossa. Ja ne on ihan superkivaa matskua. Ja sitten toiset oli tumman siniset. Ja ihan samalla lailla tuo lukee HC. Ja nämä maksoi tää setti 19,90€. Niin 3 sukat 20€.
Ja sitten vielä yhdet sukat, jotka on aivan törkeen ihanan väriset. Nämä oli semmoisesta kojusta, missä myytiin vaan sukkia. Tämän väriset, aivan ihanat. Niitkin sai sillä, että 3 setti maksoi 27 euroa. Sitten seuraavaksi samaa sarjaa kuin toi mun riimu ja naru, niin tällaiset putsit. Nää on ihan sikahienon näköiset, mä katsoin näitä pitkään. Ja joo, mä en oo nyt ihan varma paljon nää makso, ehkä joku 20. Ja ihan todella hyvää laatuisilta tuntuu, että on tosi paksut ja kaikkea, joten näistä tykkään. Sitten täältä löytyykin viimeinen ostos tuosta pussista, niin tarvitsin uudet Röcklin hanskat ja ostin tällä kertaa ruskeat. Tää väri nyt vääristyy tässä kamerassa aivan super paljon. On harmaat ja ne on vähän kulunut, mutta mä ajattelin, koska niitä voi vielä käyttää ja harmaa on mun lempiväri niistä hanskoista, niin mä en viittin ostaa samanlaisia, niin mä ajattelin, että ostetaan nyt välissä tämmöset siistit ruskeat. Ja nää on siitä hyvät, että nää on talviversiot, eli näissä on sisällä fleese, mikä on sitten lämmin, vaikka nää tuntuu kyllä ihan yhtä ohuilta, että vaan täällä on se fleese, niin siitä nää on tosi hyvät. Ja nää maksaa kai 35 euroa. Ja niin en viittinyt sit ostaa niitä harmaita samoja, koska se on ainoa väri, mistä mä niistä tykkään todella todella paljon. Niin en viittinyt ostaa samoja, eikä sitä ollut talvihanskana. Mä olisin muuten ostanut ne harmaat talvihanskana, mut ei ollut. Niin tuli sitten ostettua tämmönen. Mulla ei oo kyllä yhtään mitään ruskeita noissa mun tallikamoissa tai mitään muutakaan. Ei mulla ole ruskeita saappaita tai satulaa tai yhtään mitään. Eikä nää sovi mihinkään, mut sille ei oo väliä. Nää saa olla nyt tämmönen kiva värivilkku. Ja nää oli niistä kivoimman väriset niistä kaikista talvihanskoista, joten tällaiset tarttuivat mukaani. Oltiin lähdetty sieltä horrorshowsta, niin päädyttiin sitten vielä Hööksille. Eli mentiin sitten sinne vielä shoppailemaan ja sieltä löysin vielä... Joo. Löysin täydellisen pinkin huovan. Ja nyt mä siis ostin 2 pinkkiä huopaa, eli se on niinku ihan win-win tilanne. Molemmat on kivoja, mutta tämähän on nyt siis, tää selkeästi on täydellisempi pinkki, koska toi toinen näyttää tän rinnalla semmoiselta persikan väriseltä. Tää on siis Fairfield merkkinen. Ja tässä ei oo mitään, tää on vaan täydellinen pinkki ja sitten tässä on reunat harmaata ja punosta 2. Valkoinen ja harmaa punos. Ja tässä ei oo, niinku tää on aivan täydellinen. Siis tää on niin meidän värinen huopa. Ja tää oli kaiken lisäksi vielä halpa. Tää oli 29 euroa. Ja tää oli niinku varmaan mun suosikkiostos. Pakko myöntää, vaikka tää nyt olikin Hööksillä eikä Hissistä, mutta tää on silti aivan super ihana. Nyt mulla on sit 2 pinkkiä huopaa ja se ei todellakaan haittaa millään tavalla. Siinä oli siis mun Hissin ostokset. Mä oikeasti tykkään noista ostoksista kaikista todella paljon ja mä en malta odottaa, että mä pääsen käyttämään noita kaikkia. Mutta mä toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Jos tykkäsitte, pistäkää myös peukut ylös tälle videolle. Ja muistakaa tilata mun kanava, jos ette vielä sitä tehneet. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi moi moi!